Joo, tää on semmoista, tää on. Joo. Tää on aika kiva, että se on sisäänrakennettu toi mikki, joka on aika hyvä. Kyllä se on ihan, ihan hyvin tilanne. Niin. Toi 30 Janne. Se on Rautaura oma sävellys ja sen teksti on myöskin Helen Eeva. No. Ja perusidea on myöskin minusta helvetin hyvä. Ja eikö se jäi? No. No iso se olkettu siitä, sen sä tunnet, sitä on turvoa. Mitä juoksena humma, se on... No iso se olkettu, tää, oli, se, tää on sun... Ei, ei ole, tää on... Sovitus ainakin, eikö? Ei, se on levytukkua. 63, eikö se on? Mutta se pitää ottaa kyllä se originaali, kyllä mikä, mikä se teki Fatserille, jossa on Jorn Malmsteinin sovitus. Mutta se ei ole 63, se on sitten jo vanhempi. Kyllä sitä joo, se on vanhempi, minä katson kohta juu. Iso isä on ollut. 63, tämä tuntuu, että... Se on myöskin niitä siis suomalaisia parhaimpia rallin, mitä on koskaan tehty. Ja sehän on, sehän on Tapsan... Iso on olkeattu. Joo, Rautavaara teki sen meille vuonna 51. Ja minä ehdotan, että se otetaan se vanha versio. 51, okei. Okay. Mutta tuossa nyt tulee tietysti taas puolesta siitä, että miten nämä on teknisesti sitten. Joo, mutta kato, niin. ei sitä voi ottaa huomioon, no, mutta okay. Täytyy ottaa se mikä aineempi ja parempi, se vanhempi aineempi. Tämä on hyvin huono tämä levitys, se on tylsä se levitukuvetsä. Joo, okei, okay. Ei mulla mitään. Niin, joksina humma, joo. Sehän on pohjois-pohjalainen kansansäve ja myöskin teksti. No Raatovaara on laittanut siihen, että juuta, sehän on sitä laittanut tekstiä. Mulla on kyllä tavallaan yksi originaali pohjois-pohjalainen laulukin ja siellä se on ihan valmennettu, että ei sillä ole mitään tehty. Mutta ralli on edelleen hyvä kyllä. Onko se merkitty niin sitten Rautavaaran tekstissä vai? No on joo. Aha. Tai Rautavaaran mukaan. Joo. Mutta se on kyllä ottanut siihen aiheetonta kunniaa, mutta minun puolestaan on ollut. Ja tämä kannattaa ottaa nimenomaan tämä levytukuversio, koska se on parempi kuin se, mikä me vielä tekee. Siinä on Kotsiskin helvetin hyvä sovitus ja värikäs ja kotsismainen juttu. Ruusu ja Lurussa, jos en väärin muista, niin se on Veikko Lavin. On Veikko. Mutta onko teksti jostain? On, Veikko. No niin, minä muistan. Se on hyvä idea, kyllä tosi sitä ideaa. Helispaa ja minähän tehtiin myöskin kukkaavan ulkopuolella yksi kappale tavallaan idea. Mutta se on hyvä kyllä toi. Kulkunen Joutsen, sä en tiedä, mikä se olisi ruotsalaisen Lasse Dahlqvistin juttu ja Helispaan ansikas teksti. Kaikki hassuta tässä on vaan se, että tämä on myöskin se vanha levytys. Ja tästäkin radio kyllä sanottaa, että uudempaa levytystä, se missä on ne kitarat, mutta kyllä tämä vanhempi on aiempi. Ei, tämä on se uudempaa kyllä huono. No, nyt kyllä on paljon huonoutta. Niin tämä voin kertoa sikäli, että Helisma oppisi melodia vähän väärin. Rautavaara oppisi Helismalta vähän väärin. Ja jatkuvasti, niin jos vertaa sitä originaalia nuottia ja tätä levyversioa, niin siellä on kymmenkunta kohtaa, missä melodia on ihan eri kuin tämä. Mutta ei sitä ole kukaan huomannut ja Rotsalle, kun sitä välitä sitä, se ottaa vaan rahat. Rahaa tulee niin merkittävästi. Ihmettä, että minkä tänne Suomessa tulee se juttu. Tulee tämän levityksen ansiosta. Ja mä olin silloin tässä mukana ja me olin valmis tätä purkkiin vuonna 50. Tämä on niitä kappaleita, jolloin Ingman Elu soitti kitaraa ja se ei oikein soittanut niin Rautavaara. Otti oman kitaran tuolta ja soittaa perkele, sitä pitää soittaa näin. Jaha, sanoi Ilman Reivu, jaha, soitetaan sitten niin. Aika hyvä. Soittaako sitten niin? Tää? Soittaako sitten levyä niin? Se on tullut tässä shuffle-rytmiä vähän. Ilman Reivu soitti vaan noin rutinomasti ja Rautavaaran tempas oman kitaran ja soitti. Se on muut ihan päin helvettiä, mutta jaha, sanoi Ilman Reivu, jaha, ruveta soittaa niin kuin Rautavaara haluaa. Tää, joku tämmöisen vielä voit kertoa. Kyllä kansaa kato kiinnostaa, jaha, ai perkele. Kyllä. Laivat, puutomiehet, rauta. Se on myöskin, joka pantiin Helismaan sävellyksestä korjattiin myöhemmin. Minkä takia muuten sitä tehtiin, että pantiin Helismaan sävellyksestä? Se oli silloin tätä... Kuule, se oli, me hämättiin radiota. Että tuli vaan eri nimimerkki, niin korvo kiitää, tietysti. Niin sä tiedät, että yksi ainoa kappale on sävelti, on Helismaan, se on se Liitomerellä, muuten se on mennyt. Radio tuli vähän vaihtelua nimi. Ei minkään muuta. Joka radiolaisia on jälkeenpäin harvittanut valaisi sähtävästi. Niin, tässä oli taustakorona se kvartetti, se, jossa oli toi Ami Loveen ja... Joo, ja ralli, ei rallikorona, ralli nelosta. Joo, ralli nelosta, joo.
Toni Amelovi tuossa lauloi toista bassoa, niin eihän mikään toinen basso, niin se on sitä, mutta käykö jostain, että ei saatu sinulle. Niin. Mm. Häävals. Se on myöskin niitä, että mä aikana ostin radiosta. Kaustin purppurpelemanin hommana. Ja sitten tehdään ne sillä tuulalla, joo. Ja sille myöhemmin, sitten kun se nousi ylös, sille tuli säveltäjä Vallamin Berkeleestä. Ne on kaikki tietysti tämmöisiä. No varsinkin tämä katso, niin sitä vieläkin eri lähteet saat, juu, se on sitten tämä Lauri Ojalan isän, mikä se etunimi olikaan? Fredio. Niin, joo. Se on sen sävel. No silloin kun tämmöistä huonoruutta ja vieläkin radiossa muualla niin sanoisi, että se on sen Fridin ojalla, niin minä sitten vasta sen jälkeen tuli sitä helikun, kun huomattiin, että jaa Rautavaralle, niin ne perinteisesti käy. Niin minä sanoin sitten Lauri Ojalalle ja sanoin, että kuinka Antila? Jaa, sanoin, että eihän tiedä, mutta että niin ne puhuvat. Siis ei ole mitään. Mm, jaha, että kun tämä on tämmöinen juttu ja se on minun sovituksessa tässä tämä lauluversio, että mitä nyt tehdään, niin minä ehdotin, että ruvetaan käymään oikeutta, että ei helvetissä käymään, kun minä voin todistaa, kun se on vaan huhua. Ja jos kuuntelette, tässä on vain kaksi osaa tässä häävalossa, mutta siinä on 4 tai 5 osaa siinä soittolevyssä. Minä olen analysoinut niitä, niin tämä ensimmäinen on, se on jotain slaavallista perua, toinen on taan paran paran pari paradada. Se on ruottista lainattu, se on jostain keskipäivämpää ruottista tullut. Ja ne muutkin osat, mä analysoin mitä ne on, niin ne on kaikki, ne on sieltä varastettuja. Sitten me sovittiin, että jaha, että kun tämmöinen on ja ei voida näyttää toteen. Minä en ole koskaan väittänyt, että se on vaan minun sovitus, kaustetun puolen pohjalla. Mä sanoin, että eikö sovita sillä tavalla, että sinulle ja sun siskoille, jos te katsotte, että teillä on moraalinen oikeus jollain tai muuta, että sovitaanko, että minä maksan teille 1000 markkaa, ostaa rahaa. Kirjoittiin paperit ja että asia on sovittu näin ja minä ilmoitin sen teostotaan sen ja mä ostan 1000 markkaa ostaa rahaa sillä. Siis hetkinen. Joo, uutta rahaa joo. Joo, ja kaikki on helvetin tyhjössä. Mutta se onkin kiva heti, kun se tuli menestyttiin, heti tuli säveltiin ja niin saavallasta. No ja niin. Myöskin toisia tekstejä taas niin, laittua kautta. Täysin huomaa. No, sitten me tullaan virtaan. Jaha, ei olla virsi, joo. Sä et pyydetä näin. Jos en väärin muista, niin siellä katsotaan, että kyllä tämä 1963. Uudempi versio, Skandia tekevä. Sitä voit toisaa, että kyllä näin tuo 49, muistaakseni se on Westerlundi. Se on olevina oma sävellys. Helvetin ansiokas tanko. Ja muistaakseni, kyllä se on olevina. Ota sitä Olavirran albumi tuosta noin tästä päältä, hei. Siinä. Ei, vasemmalla. Alhaalla. Ai tossa. Siinä. Sä et kyynnätä näin. Tässä pitäisi olla tämä herra. Niin jo. No, joka tapauksessa on eräällä. Pitäis olla teillä. Sä et pyytä tätä, kun vaan löytä sen täältä jostain nyt. Sä katsoa, että eikö se ole vielä oma teksti. Niin, se on aika muutama aika hyvä teksti. On hyvä. Ja yksi se, että se on jäänyt yhdessä, niin se on osoittaa, että se on tarpeeksi hyvä. Joo. Siinä. Joo, saatte sen olevilta, joo. Hyvä. Hyvä. Oli tässä kun tämä tehtiin silloin Finlevyltä, joka Fasola niin Finlevyltä, niin olitko mukana silloin tässä yksi? En ollut. Ja sen hetken katsotaan, että kyllä minä luulen, että se on Westerlund. Se on 9, se ensimmäinen. Se ensimmäinen, joo. Niin. Sä et hetkinen. Ei, sehän on Olhaan Virta 49. Meille. No joo, ja 63 sitten onko sitä? Sitä joo, Skandia joo. Mutta minä en ollut sitä soittua, se oli joku muu. Tässä ehkä kannattaisi ottaa kyllä tämä 63, tämä uudempi. Kannattaa ottaa ehdottomasti, joo, kyllä kyllä joo. Joka on Jaakka Salosuvissa. Joo, en muista. Kaksi Rousua, niin se oli silloin, ensin teki Henri Thiel meille, mutta sitten... Ei, oliko se, katsotaan kumpi teki ensin.
Tää on levytykohommia tämä kaksi ruusua. Tää ei tiedä, että se on raskalla kappale. Joo. Kaksi ruusua. Joo, Henri Tiiriä teki sen meille vuonna 1955 ja Alavirta teki sen levytukulla 1955. No muistaakseni, tässä on muistaakseni kotsiskin sovissa. Raskana hyvä juttu. Ilmeisesti niin vieläkin. Sokeripala. Se on mitään hauska historia, että se oltiin Henri Tiirin kanssa lenkillä joskus 40-luvun lopussa tuolla Haapavedellä. Niin siellä oli tämä yksi vanha kantelis, joka vieläkin elää ja joka tyttäri, jota soittaa kannalta, sen nimi oli, ei se ollut Orma, mutta Helena Orma. Porma. Porma! Joka sisko oli muuten aika monen erotomaani, mutta se on ollut tämä asia. Se tietysti käski meidät sinne tietysti sitten siellä Haavavälillä tietysti jatkoon yöllä ja siellä kun oli kaikki musiikki, niin siellä meni aamun saakka, juotiin viinaa ja laulettiin. Nämä opettivat tämän kappaleen mulle. Tämä just tämä Ilona Porma, se on. Ilona Porma. Just nimenomaan. Tämä ja sen sisko, aivan. Tarkkonen. Aivan. Niin ne opettivat tämän kappaleen. Mä ajattelin, että tämähän hyvä rolli on. Sehän on tuollinen, se on unkarilainen kasva. Mutta Helisma on laittanut sen toisia neljännen versu. Joo. Se on se pieni nöpön enää. Se on Helisma tekstiä. Kenen se sitten on ne? Ne on, ei kukaan tiedä. Joo, ei kukaan tiedä. Ne oli kaksi versua, vaan siinä on, mutta Helisma on laittanut. Se on tuossa Helisman kirjassa on mainittu, joo. Että neljännen versu on Helisma. Joka sitten Virta lauloi, mutta katsotaan, että täällä on selkeä kyllä hyvin monet muut. Siinä on laulanut muistaakseni myöskin jopa tätä, muistaakseni Tapsan. Tapsan laulu, on joo. Koska mä oon pitänyt soimia heti hyvän alle. Joo. Juu ja Markku Sallan. Joo. Ei Tapsa ei ole laulu. Ei Tapsa ei ole. Ja mutta hetkinen, onhan se, eikö se ole tässä viimeisessä levyssä? No mä muistan, että se on se laulu. Outi Simberi, sä muistat semmosen, sehän laulu sen levy, kun vuonna 67, yhden EP:n. Ihan hullu ihminen. Tunsit sitä? Ai tunsit, jaha. Sä näit jo musta se töillä se kirjakaupassa. Sinä, sun niin, alapuolella siinä just se kirjakaupassa. Just siinä, joo. Se Outi itähän osui sinä, että sinä... Ai sitä mä tunsin. Aika lähellä sinä toisella puolella. Olen sinne tunsin. Missähän se nykyään on? No sehän meni kyllä naimisiin jonkun helvetin rikkaan ruotsalaisiin jonkun... Niin meni, joo. Se asui Ruotsissa asuessa niin ja meni, Ranskassa joo. Ja missä se asui. Silloin kun se tämän levityksen teki, niin 67, silloin se oli siellä jo. Joo. Ja ei ollut vielä. Ei ollut, koska se teki sen levityksen. Menikö se jälkeen? Ei, se oli, sitä ennen se oli naimisyyden yhden suomenruotsalaisen helvetin rikkaan jätkän kanssa, joka putosi lentokoneessa Maarianhaminassa. Niin oli. Ja se oli leski siinä vaiheessa, niin kun se teki tänne. Juu, niin oikein iloinen leski olikin vielä. Niin kato, mä muistan, kun se teki tämän levy, niin sen jälkeen sellaiset helvetimoiset sellaiset vaihdot oli se kotona. Niin, siellä Olin siellä kokkareissa. Ai, se oli siellä? Juu, siellä kokkareissa oli oikein suureen tyyli. Suureen tyyli oikein. Vai niin. No joo. Kuule ensimmäinen iltana, se on, tunnetko asiat? Tunnen tarinan kyllä joo, se on ihan nätti tarina. Se on helvetin hyvä. Sen teksti on toi. Kenen sä tänä melodia sinä muuten? No, se on kansan seura. Onks kansan seura? Se on Valentinin teksti. Aivan oikein, niin on Valentinin. Mutta tämä teksti on myöskin... Esimerkiksi Tulipuolun putka, missä niin, tämä on kyllä suomalaista kansanlaulua. Kansanlaulu Muunnelma, säveltäjä Harri Bergström. No sitä kautta mä muistin, että se on Bergströmin, siis niin, se on Tim-Tam, se on ihan Bergströmin sovitus, se helvetin tiivitelli. Joo, mutta kyllä tämä niin, kansanlaulu Muunnelma, tämä on siis kansanlaulu. Ja Valettin on kyllä varastanut kyllä jostain arkkivista tämä vaikka. Idea on aivan loistavaa. Se itsessään se melodia, niin se ei istu tuohon rytmiin oikein. Se on mihin Pärä on, joo, kyllä. Aivan sama atmosfeeri, täysin sama. Joo, kyllä, joo. Helvetin asia. On siis kiva. Kiitos Suomen kansalle ja Harri Bergströmille ja Valentinille, jotka sen varasti siellä. Kun ilta ehtii, siellä on Suomen kansan... Se on. Kansan 42 estässä on vain. Joo, mutta laitetaan se uudempi, se 63.
Siellä toi, muistan, että tuo oli Vestanlundin toi. Niin sä tiedät, että se on virran sanat. Ja tää on sävelsi Robaston Essen. Ai se on Essen, niin se on. Robaston Essen. No. Tiedätkö kuka se oli? Tiedän, tiedän Robaston Essen. Siinä mä ihmettelin, kuinka se tango on sitten. Se oli tuota, joo, sehän oli tuota, oliko se nyt Venäjä-armeijan, tsaari-armeijan, onko se Evesti tai Evesti luutnantti, joka tuli tänne emigranttina vallankumouksen jälkeen. Sitä mä en tiedä ollenkaan. Joo, nyt tiedän. Ja täytyy ruveta olla edes rupassa ottaa pianoa. Eikä ole ainoa, että rupassa ottaa pianoa. Tai jotain muuta ihmisiä. Mutta siellä oli sitä tunnetta, että siinä alkaa semmoisen jatsmuusikkona silloin, muista ja Bobby von Essen. Kyllä. Joo. Ja se bändi oli tekin levyä, joo. Mutta se on Venäjä-armeijan Evesti luutnantti muistaakseni, aktiivisesti. Tuli valmiuksiakin tänne ja ammatti, jaha, osaa soittaa, niin ruvetaan soittaa. Ja helvetin asiakas sävelsi, ei kukaan voi kiistää, että se on helvetin hyvä. Joo. Kärkimäinen tango vähän pikkusen jollain lailla. On, se voisi olla järkärit sävelti. Kyllä. Mutta ei sitä kannattaa tehdä sävelti, kun se on sävelty jo, tehdyt hyvin tehty. Sinun silmisen tähden, tämä oli muistaakseni, TV:ssä oli tässä joku aika tarve, oli se vanha elokuva. Niin. Joo, niin, jos joo, on se Ruut Juhas, joka meni Ruotsin sen Selmanin kanssa. Joo. Eikö tästä ollut yksi ote siinä Teikärki-ohjelmassa, siinä TV2 ennen joulun jälkeen? Oli. Oli. Tähän on tehty nimellä W Stop. Ja mä kerron yhden hyvän tapauksen, josta voit saada hyvän juttu. Se oli Aleksella joskus, tämän videon jälkeen, 54-55, tuli kaksi. Silloista popperia, että jaha, se haluaa se originaali. Tämä on amerikkalainen originaali. Myyjä sanoi, että ei, se on kyllä, se on tapistolla, kyllä, se on ihan tämä kotimaan, se on toimi kärki. Älkää valen. Nehänkin yläkertaa nuori. Näytti, että saatana kattomaan nyt. W Stone se vettä. Amerikkalainen kappale, he haluaa se originaali, mitä tämmöisiä suomenkielisiä versioita. Sitten sanoi, kun ei ole olemassa originaalia, kun se on kotimainen juttu. Ne suuttu niin saatana, että herätti heidät. Niitä hämmästi siinä se, että tässä on tässä taustassa, joka on myöskin mun tekemä, on 4 saksofonia trumpetti. Joo, se muistaa. Se on ihan tommonen silloinen, ihan amerikkalainen homma. Joo. Mutta hän halusi originaalina kaksikaudin ja suuttu saatavasti, kun eivät löytä. Aika hyvä juttu, eikö se ole? Joo. Ja vielä kun se on tosi tapahtuva, niin se paranee vielä sitten. Minä itse pidän myöskin tästä kappasta. Se on aika hyvä tämmöinen soitututkielma. Mutta hyvin kuvaava, että suuri Suomen kanssa ei koskaan pitänyt sitä. Niin, että itse asiassa tämä kappale, tähän se ei kuulu. Se on liian amerikkalainen. Se on liian monimutkainen. Että itse asiassa tähän kokoomaan se ei olisi, no itse kuulu, mutta yksin vaihtelun vuoksi. Ja niinpä se meillä oli yhtään kuin joku muu. Kylmä rakkaus. Tämähän on Helisbaan luvatta tekemään tekstiä aikoinaan silloin Erik Kristenbergille. Ai jaha. Joo. Ja liitto maksoi kai sen mustasti kai Helisbaalle. Kylmä rakkaus. Ei ole tässä muuta jotain, se on liitto juttu. Ja mä oon ihmetellyt kauan aikaa, kun katsoin Instagramista tilastoa ja rahoja, niin se on jatkuvasti roikkuu siellä nytkin. Kyllä mä yleensä pystyn aika hyvin analysoimaan ja futsaamaan, mistä johtuu, mistä mennessä, mutta tätä mä en ymmärrä. No siinä on aika hyvä teksti kanssa. Se on hyvä teksti. Ja nimi, kylmä rakkaus, sehän on saatan hyvä. Siinä on jotain. Ja melodia, se on tuollainen Duuri Begin melodia. Ei se melodia huono, mutta ei se yksin sen varassa voisi elää. Jatkuvasti sitä bändit soittaa. Se on enemmän se tarina, se teksti sisälti varmasti. No, todennäköisesti näin on. En mä sano, että se melodia on huono, mutta minä itse en pidä siitä. Jaha, musta sukkaus, että sä tiedät, mikä tango tämä on. Kyllä. Tiedätkö, minkä rahat menee? Hetkinen, Salusiini, se on Kaade. Kaade. Sehän on säveltänyt kaiken maailman taidemusiikkia, mutta tämä on se ainoa kappale kevyen puolta. Ja rahat menee jatkuvasti jollekin. Hetkinen, siinä on kaksi tarinaa. Ja tämähän on tuottanut kansainvälisesti jumalattavaa, siellä on toiseksi eniten soitettu tango maailmassa. Mm. Ensimmäinen on kuppasta, tämä on toinen. Ja rahat menee jonnekin Tanskan muusikoiden hyväntekeväisyyden rahastolle. Mutta sitten mä oon kuullut jonkun tuumon tai toinen
olutvatkat, ne on jossain tekemässä myöskin tämän kanssa, mutta joko tässä rahat pitäisi mennä hyväntekoisiin tarkoituksiin. No se on hyvä. Jaakobo Kaara itse määrättää. Uusiksi sitä ryhdessä. No aivan niin, joo, että se voi kyllä laittaa, se pitää, on, joo, pitää joo, vaikka joo. Rahat menee sinne. Mm. Sieltä Kaara itse tykkää, että jaa, tämmöinen tango pättimässä paskaaksi tässä. Ei jää tuolla itse mitään arvoa. Joo, näin se on juuri se. Mutta tango on helvetin hyvä ja yksi nimi, musta sukkaisuutta, niin ei sitä nimi paljon iskemästä paranna. Hää muistui valita, että tämä oli niitä melkein viimeisiä vielä hommia, mitä se teki. Siis niin. Jos on se tuplasti soittu kaksi tuota manniskaa, Pavel Graf, että soittaa se helvetin asiakkaan. Tämä kappale, tämä on... Sä en tiedä, mikä tämä on. The Anniversary Waltz, eikö se ole? Näin muista Waltz. Mutta tiedätkö, mikä se on sitä? Ei Tonavan alla. Se on Tonavan. Tonavan alla. Tonavan. Jonka laittoi Arno Ora-niminen tyyppi laittoi siihen tekstin vuonna 55, kun Petri tulet laulun. Ei, Arno Ora laului itse sen. Eli niin, 47. Joo. Arno Ora. Laittoi sen tekstin, joka on myöskin tässä. Ollaan virasta meille tekemässä metrotalous on vuonna 55 ja Solli ja Solli ja laulu. Se on, niin sehän on sitten amerikkalainen, se Anniversary Song, se Al Jolson elokuva. Niin ja samalla pohjalla minä myöskin laitoin tämän, sen toisen osan, sen soitutus, tuollainen vähän nelisoitu hommaa. Mutta ralli on saatava hyvä jatkuvasti, eikä ole mihinkään huono. Vai onko? Ei. Ja elää ikuisesti. Kyllä. Täysi kuin niin, se Virtahan teki sen Fatserversilla vuonna 53. Ajattelin, että tästäkin on 28 vuotta. Jumala, herran tähden. Ja se sattui napsahtaa, ja tässä on se, että se... Jos ajattelet sitä ta-da-di-pä-da-da-di-da-ta-da-da-da, niin nämä korolliset pitkät äänet, ne on nimenomaan, siis sikäli harkittu rikosta, ne on ääniä, jotka on korolliset aattisuilla, mutta se sovintu on ihan eri. Se ei kun sovintu on nämä pitkät äänet. Joo. Sama, mikä pelaa tuossa on, joka antaa pois. Pa-di-da, pa-di-da-ta, pa-di-pa-da-pa-di-da-ta. Ne on ne ykkösä olevat, niin ei mikään niistä kuulu sovintuun. Harkittu rikosta. Mutta tehokas. Joo, okei. Tehokas juttu. Mutta muuten kuuluu... Pane välillä pois toi vesi, niin. Me jäätiin jo täysikuuhun jo ja siitä... Niin, sitten on Ilta Rusko, joka on kuulunut Linnan kuulutumpia kappaleita. Jossa on se terssi oma. Kerssihomma. Joo, uskokempi teksti. Kulunut Linnan soittama. Joo. Se on jatkotien tuolla etsikokoimista yläpäässä. Tää on myöskin... Uusi levy, tämä on se Skandian levy, se on aikaisemmin ollut muilla. Tango Desi Rie. On se saksalainen tango. Helvetin hyvä tango. Siinä on virran hittejä ihan tosiaan. No. 54 näköjään toi. Saukin teksti. Saukki on kuulemma ihan alamassa, kertoi joku. Se on joo. Sehän sai radiosta. Niin sai joo. Ja rouva lähti kävelemään. Se on sehän kyllä löytä. Se on niin kyllä viina ikävä siinä, kun se... Viinaa pitää osata käyttää järkevästi. Joo, ne ei juttu osaa, niin pitäisi lopettaa kokonaan. Ne tekeekin. Niin. Mitä on kokeilemaan ajan koettanut käyttää alkoholia järkevästi? Ja... Niin. Sen takia sä et lopettaa. Sen takia sun ei tarvinnut lopettaa. Ei, mä oon lopettanut. Mutta mä panin korkin kiinni silloin, kun alkoi se aina. Yleensä. Jaha, Tähti ja Meripoika. No tämähän on tuota siis, me ollaan vielä oma teksti, joka ne teki. Kulman mukaan levytusta paikalla, mutta tämän... Sevelyshän ei ole sen. Ei, se on ruotsalainen. Niin onkin, kanssa, mutta, joo. Mutta sen tuota, katsotaan, oliko se Virran levytys vai tämä Hennetin levytys ensimmäinen. Siellä on niitä niin sanottuja venytettyjä valsseja,
Joka on niin itse asiassa... Tavallaan se menee tuplasti hitaammin. Niin menee tuplasti hitaammin. Ja tämä on tavallaan näiden triolohjelmien, siis tuommoinen, mistä se on, nämä triolohjelmat on lähtenyt. Tähti ja merikoina. Heti sillä vuonna 49, olen Virtalaulo 47. Virtalaulo ensin, 47. Eli siitä se teki... Se teki soinnulle, juu, 47. Tämä on 63 teistä, tämä on... Joo, se on se, on se, se kantilla, joo. Se heti illalla vuonna 49, sitä oli tekemässä siellä. Joo, se on taas kantilla. Helvetin hyvä rauha. Eväkin myöskin. Pihapiilaaja, se on taas Arvo Koskivaara. Sehän tietää Arvo Koskivaara. Kyllä. Hyvin lahjakas. Lahjakas kaveri ja hyvin sympaattinen. Onko siinä teksti kanssa Koskimaasta? Katsotaan. Onko se kokonaan? Kyllä muistaakseni on. Tekis, voi, niin. Kyllä, sekin niin. Mä en muista. Se ei missään järjestyksessä tällä. Se on selvä. Kyllä, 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 se, kyllä se täytyy olla. Se mä voin tsekata tietysti. Joo, kyllä, kyllä, kyllä se on. Se on tietysti just ennen talvisotaa toi. Tää on semmonen, se ei tullut mukana esimerkiksi tässä levyyn. Ei, no, ei. Se oli silloin, se oli se Lepakossa, soitti Tallapossa tuon Lepakossa. Silloin just. Kun oli toi Ruun Raakka ja muu, se oli sitä aikaa. Se on se bändi soittaa siitä takaa. Odota sinua Niina. Se on siis tuota kaksi venäläistä kansalaisraata, jotka pantiin ensimmäisen kanssa yhteen ja tämä ensimmäinen se mikä se on? On se kulkukaappi, ei se on tämä venäläinen, se tämä se on se Husarit kun ratsataan, se vanha ruotaveittaa, pariiratta, tiiratta, panti yhteen ja tämä meni muun muassa kitaraversiona Japanin myynti miljoonalle. Että tämä on, ja myöskin jäi elämään tuo kappale niin merkittävästi. Jatkuvasti, siitä on tullut uusia levytyksiä ihan viime vuonna. Mutta se oli nimenomaan, siis se oli teidän yhteistyö sitten, mikä te teitte? Joo, kun panttiin ne kaksi venäläistä yhteen ja siitä vaan. Ajomies on sitten siihen jatko tavallaan, jossa on myöskin kaksi kappaletta. Toinen on tämä ajomies lyö hevosta, se loppuosa on tämä troikka. On se jälkiosa. Myöskin siinä vaatii kaksi kappaletta yhteen. Aivan niin onkin, katsotaan koskaan tätä ajatella. Joo, joo. Kaksi kappaletta yhteen, nämä on ne kaksi venäläistä hommaa. Katsotaan kuinka sattuu tähän peräkkäin. Tiedätkö paljon, se on myynyt toi Oskar sitä venäläistä koijaa? En tiedä kyllä. 60 000 täällä pitäisi olla. Hyvin se on. Vai niin saatan vuotta se on tehty. Minähän tein ne originaalisen sovitusten ja sanon Oskar, että parataan sauttiin se huone. Joo, ja se saatana torvi siellä täystoppuri, joka huono siihen ja pani kaikki rivaskeria ja hyvin heikko. Mutta sitten on myynyt Hollannin 40 000 ja ilmestyi Länsi-Saksassa ja Japanissa ilmestyi ja Neuvostoliitossa. Joo, se on. Se oli kyllä Finskan perumaan tappetta, ne päättivät. Tai ei päästä, vaan savustivat Oskari Oslo. Se on tullut kalliiksi nyt jo perkele. Olisiko Oskari sitä, ainakin mä näin sitä, niin se ei sitä kadu ollenkaan. Että ei päinvastoin, se kirjoi sitä, että ei lähtenyt 15 vuotta sitten. Silloin olisi pitänyt minunkin lähteä. Niin, se on jo. Niin, olisi todennäköisesti vähän sinun pitänyt. Se tsekkuukin. Laulaja ystävä, niin. Tämä on siis... Itämästä rakkautta meillä oli välissä. Itämästä rakkautta, juu. No sä tiedät, se tuli... Katsotaan, se tuli, mä muistan hyvin, se oli 35-36 se tuli, sehän on itse asiassa on unkarilainen kansainväli, jonka Leopold-niminen kaveri varasti. Ja pani omiin nimiinsä ja lähetti me muun muassa Suomeen, ja katsotaan, koska se ensimmäinen levitys on, se oli Tallape ja Jörn Malmström. Mä käydän kohta lisää. Se on saksalainen ilmestytty vai? F. Leopold,
saksalainen journalisti, mutta unkarilainen, se on se originaalinen melodi kanssa selvä. Itämäistä rakkautta, joo. Mitä helvettiä, eikö täällä oli ennen sotia? Juu, Jorma Amstia 36, muistin oikein. Teki BSA luonto 36. Mm. Tää lähetti tämä kustantaja, lähetti kaikille Suomen ravintolabändille ja muille nuotit. Kaikki rupas soittaa ja meni läpi. Ilmas lähetti nuotit. Mä muistan, tää oli silloin tuolla Turussa, Rämlessä. Sinne tuli tämmöistä rakkaita ihan ruotia soittaa. Hyvä, sinä, hyvä tango tää on. Se oli kyllä hienosti tehty. Sillä sai sen läpi. Mutta se on varmaan, se on Leopold, se on varmasti, se on unkarilainen kansainvälinen. No Leopold. Mutta helvetin hyvä. Et se on aika hyvä toi. Niin kuin suomalaiset on laulaja ystävä, on myöskin tässä. Joo. Sama mikä on tuolla Rautavaara, mutta tämä Virta, tämä muistaakseni, tämä on Virralevy, on aikas. Niin, no joo, niin se on. Ai kuinka päin se on, katsotaan. Tämä on 65, on tämä oli, joo, tämä se uudempi. Tämä. Laulajan. Olen Virta Juvist 2. Mm-hmm. Ja tää on se ensimmäinen versio. Ja mun mielestä tarkoituksella laitan nämä molemmat versiot tähän, koska se on hyvin hyvä kappale. Ja on kiva kuulla, että toinen Olen Virta ja Rautavaara laulaa sama kappale. Tää on just se kuulorilla tekemä. Joo. Metsäkukkia. Sä en tiedä, kuka se on tehnyt sen tekstin. On alkuja. Niin paljon just, joo, mä olin se teki sen noin puoli piruuttaan, mutta helvetin hyvä ja ansikas teksti. No. Teksti, tämähän on ensimmäisen kerran levy. Annuli. Mitä? Annuli, joo. Annuli, joo. Tämä on muuten sikäli kiva, että tämähän on ensimmäisen, tai minä aikoinaan tähän painon Excelissä. Sitä myydään, Fatsa myy jatkuvasti tätä pianonuottia. Joo. Aina silloin tuolle myy 100 kappaletta. No uskomaton. No muistan sen, että tässä aikana oli tämän, se toki, tosiaan teki tämän piruuttaja ja se oli niinku parodia tavallaan tämän aivan syys, yys. Mutta ei, joo, mutta ei, se kohdut on hyönäämä ryys. Joo, nimenomaan. Metsäkukki, ensimmäinen versio on 2030, katsotaan se. Ville Westerlin 38. Silloin minä tekstin. No joka tapauksessa ennen sotia. Dallamista soitti jo. Täällä on mutta ei siinä ollut tekstiä ollut silloinkaan. Koska no. Annuli sen teki vasta joskus. Kuule, Metsäkukkia, niin siinä on Dallamin vihossa on tuolla. On siinä on teksti. Eri tekstiä. Joo, ihan eri tekstiä. Ai jaha. Sitä mä en tiennyt kauankin, että siinä on kaksi tekstiä. On. Kyllä Dallamin vihossa oli se teksti. Onko tämä nyt toi Pohjolan pojat vai mikä tämä on? Kolonia. Tässä ei ole vuosilukua. No. 52 olit se mukana tässä levityksessä. Olin. Se on mun suosittu Savoissa. Niin, tää on vielä se levitys, että jos sä kuuntelet sen levyä, kun se tulee radiossa, niin kuuntelisi bassoa. Sä et kuulu bassoa. Basso vaikka oli kiinni. Se tuli toisen maikin kautta se basso. Sen se oli saatana heikko se basso siinä. Kuuntelit jo. Huomattiin vasta jälkeenpäin. Tai äänittiin, ettei vasta pullon, vaan se oli äänittiin, mutta se ei huomannut. No. Sitten vasta levy tuli, mä ajattelin, missäs basso? Ei, se tulee jostain saatana hyvin kaukaa. Joo, jotain. Kitara vaan kuuluu siinä. Niin kuuluukin tosiaan se kitara. Joo, kitara, joo. Basso on jokin kuullut, kun se tulee jostain sieltä putkan kautta. Mutta rallihan on hyvä, sehän on Venäjältä tullut joku mustalla sen verran, mikä vielä. Aamu Airistoma, tämä on myöskin se uudempi versio. Tämä on toi sen Petti Viherluoron. Hyvin ansikas kappale. Ja niitä harvoja duurikappaleita Kultaisen nuoruuden lisäksi, jotka Suomessa on lyöneet näinkin paljon ja lävitse jääneet evergreen. Aamu Airistolla. Aivalla on se soidellut vuonna 45. Tää on toinen levitys. 63. Tää on, niin tää Skandialla kanssa 63. Skandialla, joo. Se on jälkeen sovitus todennäköisesti. Tuli suuri. Kissa faija.
Se ei tiedä, mikä se alun perin on, se on. Joo, ei Tjoko. Ei se Tjoko juuri, josta se duurin sanoo, tiirepa, jäi sitten pois. Pois, joo. Ja sen Arto on muun soittaa se trummilla, jalalla. Mm. Mun Arto. Joo, Amerikossa. Silloin se, tai se, niin se, se oli just se amerikkalainen versio, mutta oliko se Artson versio, jonka perusteella se täällä myöskin sitten levitettiin samassa. Mutta siitä on monta versio. Tämä katto tuli Suomen, siitä on, se teki sen myöskin levytukulle toi Olavi Virta silloin, mutta se kannattaa ottaa kyllä se meidän versio. Missä tämä 53 täytyy olla levytukku melkein. Sitten sitä täytyy muuttaa vuosilukua, koska pitää ottaa se meidän versio, koska siinä on se, mitä näytetään, missä on metriotiot mukana. Minä olen tsekannut nämä muut kyllä. Tuli suurelma. Ei, tämä on 53, tämä on. Mutta missä tässä on se? Jaa. Ei, mutta ei se on toi lakuppas siitä, kun ne teki levytukulle, juu. Tämä on meidän juhlista ollut, juu. Helvetin hyvältä. No. Myöskin tämä kansainvälisiä. No tämä on sitten niitä sun sovituksia kanssa. Sun tämä on minun sovituksia. Joo. Se on voi. Ja sama on Poskivallassa, joka on seuraavana tässä. Se on 53 kanssa. Se on sama. Niin on, joo. Tämä Poskivallassa on jossain sanotaan elokuvassa kaikille. Bandi vai jo elokuva, se oli valmisteltu ralli. Niin, se on sun sävelys, eikö? Poskivallassa, joo. Joo, minä olen itse pitänyt kyllä, että olen esikorlistalla ollut, mutta ei ole. Olisi pitänyt Suomen kanssa mennä pikkusen paremmin, mutta kun ei ole mennyt, niin ei ole mennyt, ei se pitää olla. Juhlaa virta 53, joo. Tämä on ranskalaista yllä. Valkovuokot, se on Karlo Valkama painaan paras kappale. Teksti on Musko Kemppi. Minä olen ollut ihan viime vuosina, kun se on Valkama oma teksti, mutta kyllä se Usko Kemppi on melkein kerran tarkasti. Siitä on myöskin kovasti erilaisia versioita. Tämä Virran versio on. Jaa, täällä on kaksi versioa. Jaa, toi Westerlund, toi 52, juu, tää on levytukut tehtyä valkuvuonna. Se on helvetin hyvä tän. Se on ihan. Evergreen myöskin. Ennen kuolemaa. Sä tiedät sen tarinan. Kyllä. Keskulan siihen. Ja hauskinta tässä on se, että 40-luvun lopussa yksi englantilainen Kennedy-niminen säveltäjä otti tästä versen jätti vehnä alkuosan ja sävelsi tehdä B-osan. Ja tämä kappale oli My Prayer. Se tuli nyt Eino Grönillä olevan jossain LP:llä My Prayer. Siis tämä Kennedyn varastava on. Aika hassoa. Maailman kuuluisimpia kappaleita. Ihmiset tuolla Budapestissa pudotteli itseänsä ja jokeen jatkosta. Ja sä tiedät, että se oli viulusti, että mulla se ei ole. Heille se hyvä on. Jossain väitettiin, että se nuoren opiskelijan sävelsi ja väitettiin tehdä itsemurhaa. Niin, aivan. Ei tehnyt sitä jostain. Ei tehnyt. Tässä muuten merkitty kaksi näköjä vaihtoehtoja tähän. Noita 5 ja 53. 53, se on uudempi pitää ottaa, joo. Siis se meidän tekemään. 450 se oli Vatseli myöskin, mutta se on ihan kiva leikin, että löydymistä. Angelik, semmoinen tuossa Euroopissa on. Tanskalainen. Kyllä säkin puistat tätä asioita. Luonnon lapsi, se on myöskin niitä maailman. Mikä se laulu, Dario Campi Otto laulaa? Niin, Dario Campi oli. Tämä Luonnon lapsi, sehän on, muistatko säveltäjä, Eden Ahbets. Ja se on ensimmäisen veikkoon kirjoitti Eden Ahbets, siinä pienellä kirjaimella. Vai niin? Joo, Eden Ahbets. Todennäköisesti juutalainen, amerikkalainen tyyppi. Mutta ralli on saatana aivan top 10 melkein, minun mielestäni. Joo, se on hyvä. Aivan loistavat soimit ja muut. Luonnon lapsi, joo, Olavi Virta, 61. Hyvä levityskin sinä sen virrata. On, joo, se on Skandian levity. Siellä on se, niin Henri Tiina lausui vuonna 49. Aivan oikein, niin tekikin just, joo. Mutta se oli silloin, näitä, se on Eden Ahmet, joka kertoi nimensä
täytyy katsoa tarkistaa, että laitetaan pienelle myöskin tänne. Niin se oli näitä sota-aikaisia poppareita. Joo, niitä joo. Musta, neekeri. Just, joo. Mutta saatana läppärä säveltäjä vaan on jumalaut, ettei ralli sitä paljon parantaa. Vai parantaa? No eipä juuri. Ei se koi paljon parantaa, kyllä asialla ei ole. Jahan sitten tullaan arviin, siitä ei tarvitse puhua mitään. Mutta Evertis jäi sekin vaan merkki. Mutta kappale on, siellä on ihan kansainvälistä amerikkalaista hommaa. Siellä on saukitekstiä. Saukitekstiä, joo. Eli Lindströmin paras kappale. On heitä. Jaa. Jaa, niin. Muistatko Mondrepossina on... Niin se onkin, niin kyllä se on tietysti, joo. Kyllä siellä on Egilläkin aika paljon kaikkea hyviä ranskalaiset korot, ja kyllä ne on... Kuka se nyt veitti aikoina, että ranskalaiset korot, se 200 varastot josta Amerikasta Evertystä justiita, mutta minä en ole löytänyt originaa. Mutta helvetin hyvä se on myös. Ja myöskin toi neulon vain, se on kyllä ranskalaiset. Joo, kyllä, kyllä. Mua aina hylkää, siitä ei tarvitse selittää mitään, se sä tiedät. Dimitri tai Jokki, joka yleensä varastaa hyvin asiakkaasti kaiken maailman melodioita aina mikä viimeksi oli varastanut, joku eurooppalainen kappale. No en nyt muista, no joka tavalla se ohjelma, niin lahjakas sävel. No siis vaan muistin, että se oli Sheriffistä, joo. Sheriffistä, joo. Sydän surmia. Eikö? Pau Eili tässä, kun mä lähetin sille nämä kopiot, mitkä kustat tuolta niitä rahaa, niin se sydän surmia näin korkealla. Se on uskomaton, että se kappale jatkuvasti tuottaa minusta rahaa. Mm. Tiedätkö muuten, kuka tässä viheltää? Junkkari. Junkkari, joo. Voit kannattaa vain. Kyllä. Hyvin asiakkaista viheltä. Hyvä, joo. Ja tämähän on pirun... Siis mä uskon, että nimenomaan tämä levy tuo sitä rahaa teostaa. Se on tämä, se on tämä. Mutta kyllä tämä nyt soittaa tätä kappaletta. Joo. Ne täytyy soittaa, ei tule muuten noivalla rahaa. Yksi oman radiosta. Tämä mun mielestä on erittäin onnistunut levytys kokonaisuudessaan. Erittäin hyvä onnistunut levytys, joo. On. Mm. Kenenkään Harrisi? Muistaakseni se on Valkaman kautta. Niin, joo, niin tämä... Kenen, onko tämä Skandia vai levytys, kun tämä on levytys? Perkele, tämä on Skandia. Eikö tämä ole meidän? Onko se? Kuulee. Siis näin, täytyy katsoa. Eikö mulla on semmoinen mielikuva, että tuolla on kyllä Skandia, että täytyy olla missä. Katsotaan. Sen mä muistan, että Junkkarinen, mä muistan tämän tilanteen, kun tämä levytettiin. Ai sä olitko mukana? Ei mä ollut mukana levytys, mä muistan vaan, kun Junkkarista haettiin sen viheltämään, sen mä muistan. Se on siihen aikaan Junkkarin alalla Mikaros vielä. Ei, mä ihmetin vielä, kun se heillä alalla laittaa viheltää, niin heillä olisi hyvin. Skandia 60. No niin, kato mä Skandia stössin. Eero Verettikin sen vuonna 50. Mm-hmm. Oliko se samanlainen Arisi? Ei ollut samanlainen Arisi. Tässä on aika hyvä se, muistaa rytmiikka, kun se on se aika hyvin sitä... Onks mä kertonut yhden hyvän jutun, että syksyllä kerran mä menin taksissa ja sieltä tuli yksi kappale, se vanha Amerikan Evergreen Who, se tiedät. Ja rupesin kuuntelemaan, että mä saan toilla olla helvetin huonoa englantia, no. Huono hyvätä lautaa, mutta se musta myös. Mä rupin sitä kuuntelemaan sitä jumalauta. Että jumalauta. Tätä en ole sovittanut T-kärki. Kuulutettiin ihan Olavi Virta ja rytmiorkesteri. 43. syvärillä mä kirjoitin sen silloin. Orkesteri soittaa ihan paskaa ja semmoista, mutta, ja falski, mutta... Mä tunsin ja otan, että minä en ole ikinä kuullut sitä itse. Mutta mä ajattelin, että jumalauta. Tämä täytyy olla perkele T-järjen päästä tämä lisäke tossa ja toi rikki tuolla. Joo, tottakai se tuntee niin kovaa. Tuntuu, vaikka Otanen ei ole koskaan kuullut ja oli sentään melkein 40 000 väliä. Mutta tunsin perkele. Aika hyvä juttu. La Comparsa. Maailman kuuluisin tango. Ja sä ajattelet, että se on Matos Rodriguez, mutta se on, jos väärin muistan, niin se on brasilialainen kaveri. Semmoinen käsitys mulla on. Kyllä mulla on se käsitys Argentina. Niin, juu, ette ole Argentina, joo. No. Mutta toisin kannattaa jostain tarkistaa kyllä. No. Se on Hakasolle ja kysymys, se tietää. Joo, kyllä. Mä kuulin tangon, joka... Mutta tietääkseni tämä levitys on Suomessa ensimmäinen, jossa on teksti. Ahaa, 53. Ei ole tekstiä. Nuotissa ei ole tekstiä ollut.
Kenestä tehtiin sitten, jos olisit hetkellä? Lahtisen. Kullero vähän. Katsotaan vakuuttaa siitä. Kärki. Yhdeksän ennen sotia siis. Ville Vesterinen soitti sen 45. Mä kuppasin, juu, tää on oikein, tää on just meidän versio, jossa on metrojen mukana. Ja... Olen vielä tietenkin sen myöhemmin levyty, kun harmonisit sen kanssa sen jälkeen, mä olin 56. Just, joo. Mutta tää on jotain radioita nyt. No vihreät menetyt siitä, että mitä selittää se on. Joo. Mulle, mä olin siinä sen Victoria Regian tilalla pannut tämän Tom Doolia esitys siinä. Ai juu, niin onkin, no, juu. Joo, mä ajattelin ihan, mä voin sulle vaan kertoa, että minkä takia sen takia, koska mun mielestä tämä Virran Tom Doolia on sen oma klassikko. Kyllä, kyllä, mä olen ihan samaa mieltä, sä en tiedä Tom Doolin tarina, se on amerikkalainen kansanselvä, ja se, miksi on toi, hetkinen, mikä trio se nimet oli, Kingston trio, kyllä. Helvetin aatikosta. Tässä on Saugin teksti, muistaakseni, Saugin teksti tässä, vai hetkinen, onko? Se tulee myös tuon neloskirjaan, Tom Doolin. Onko sulla muuta noin kirja? Kuule, mulla on kaikki muut, paitsi kolmonen ei ole. No viitsis, ottaa sitä lappua. Kiitos. Hopeinen go! Oli vihreät niitit vielä. Tähän vihreät niitit, joo. No, siellä on tyypillinen kansainvälinen mollikappale, joka on niin saatana hyvä, että se jää, Suomen jää ilman muuta takia, eikä ikinä häivy. Mutta helvetin lahjakas kappale, uskomattoman hyvä rallo. Tää oli kans 61 asti ja tää on levyty, kun... Vai onko... 67? Sama pirun. Vihreät niitit. Ei, se on Skandia. Se on Skandia. Ei, totta kai kuusti juurupesu. Mm. Hopeinen kuut. Tämä on myöskin niitä, joka ei ikinä Suomen kanssa. Niin. Se on italialainen kappale. Joo. Ja se taustakuoro on myöskin italiasta. Joka tässä niin. Vai niin? Se on se, kun ne laulaa.